8, mutta nyt tosiaan suunnataan katseet jo tiukasti kohti keihäspaikkaa. Puolustava mestari valmistautuu tovin kuluttua omaan suoritukseensa. 9 miestä kaikkiaan on mukana. Jani Kiiskilä, Veitsiluodon kisaveikkojen heittäjä, joka on tällä kaudella heittänyt 77-45. Ei kilpailussa heitä lainkaan, joten näin ainoastaan 9 miestä sinne jää valmistautumaan tähän keihäskisaan. Pitkämäki, Ruuskanen, Mannio, Virkkala. Siinä nämä tietysti kova kvartetti. Haastajiakin toki löytyy. Toni Sirviö on heittänyt tällä kaudella ennätyksensä 81-62. Sami Peltomäki parhaimmillaan päälle 80 metrin heittäjä hänkin. Tero Pitkämäellä 6 Suomen mestaruutta kaiken kaikkiaan. Ruuskanen voitti vuosi sitten, voitti myös 2012. Ari Mannio oli mestari 2011 ja Teemu Virkkalakin mestaruus löytyy kesältä 2009. Tässä on oikeastaan se nelikko, joka on suomalaista keihäsmainetta vuosikaudet pitänyt yllä. Kirkkaampana tähtenä totta kai Tero Pitkämäki, Antti Ruuskanen ja Ari Manniokin. Euroopan mestaruus muistetaan hyvin. EM pronssi. Anteeksi, pronssi. Jos ajatellaan, että 10 senttiä korkeammat ratkotaan mestaruus, niin Osku voi olla siinä hyvinkin mukana. Keihäskilpailu lähtee tästä näin käyntiin. Kälvien Tarmon Jarmo Marttila avaa tässä ja ennätys 73.50 ja sehän tuli täällä nimenomaan tuossa karsinnassa. Yksi asia, mikä voi vaikuttaa kilpailun luonteeseen, on myöskin heittojärjestys. Ja nyt pääsee näistä isoista nimistä Ruuskanen ensimmäisenä liipasemaan. Ja jos nyt pystyy luuta vähän kurkkuun lyömään todella pitkällä potkulla tuossa, niin se saattaa pistää muita kavereita vähän yliyrittämään. Ja tapahtuuko näin? Siihen saadaan vastaus seuraavaksi. Puolustava mestari Dohassa tällä kaudella 86-61 heittänyt Antti Ruuskanen. Todella näistä kovista nimistä ensimmäisenä heittovuoroon. Kuukauden harjoittelutaukoa Joensuussa palasi 84-15. Jarmo Hirvonen valmentaja totesi heti, että tämä oli hyvä signaali ajatellen tulevaa. Antti Ruuskanen, Pielaveden Sampo, ensimmäinen heittokierros. Siitä lähtee Antti kädestä, jälleen tuttuun tapaan matala kaari. Ja se lentää 79 metriin. Ei pystynyt laittamaan ensimmäisenä todella kilpavelille sitten luuta kurkkuun. Ei pystynyt ja nyt se tiketti ojetetaan sitten Tero Pitkämäen käteen. Välissä heittää Haatainen ja Peltomäki, mutta jos ajatellaan, että voittotulos on 85 paremmalla puolella, niin ehkä tällä kaksikolla ei siihen ole mahdollisuuksia. Ja Pitkämäki pääsee sitten nyt täräyttämään seuraavaksi. 79.05 Ruuskasen avaus. Ja sitten Harri Haatainen. Ennätys todella kova, 86-63, kauden paras, kantanut päälle 75 metrin. Ja viime vuonnahan Harri oli hienosti 4. Väinöläniemellä keihäs nousee korkealle ja putoaa sinne arviolta 76 metriin. Hyvä heitto Harrilta tähän. Kauden paras on kuitenkin 75-54, niin paranee. Joo. Noin täpärällä oli. Keihäsfinaalin vanhin osallistuja Harri. 37 tulee mittari tänä vuonna. 76-53. Parantaa lähes metrillä kauden parasta. Sitten Sami Peltomäki heittovuoroon. Sami on heittänyt tällä kaudella 79-55. Ennätys 80-36. Harri Haataiseltakin, vaikka ura on jatkunut näin pitkään, niin se SM-mitali yhä edelleen puuttuu. Nyt Peltomäki, Alajärven ankkurit miehen seura. Ensimmäinen heitto häneltä tänne sektorin aivan oikeaan laitaan. Keihäs on kaartamassa. Epäonnistuu ja astuu heittonsa yli. Ja sitten odotellaankin, pystyykö Tero Pitkämäki todella ensimmäisellä räväyttämään oikein todenteolla tähän odotettuun keihäsfinaaliin. Ja Tero Pitkämäki on siellä jo valmiina. Turussa heitti sen 89.09. Ja karsinnassa täällä Pitkämäki varmisteli 78.22. Yleisö kannustaa keihässankaria. Pitkämäki todella
varmassa vedossa ollut tämän kesän aikana. Se varmuus on huokunut hienolla tavalla ja siitä niin täyteen vauhtiin ja siitä kiskaisu. Keihäs nousee korkealle, tulee pitkälle, tulee reippaasti päälle 85 metrin, se on 87 ja Risa. Siinä oli kova lyönti tähän paikkaan. Hirvittävä latinki. Todella kova ja vasta tuulee niin kuin todettu, niin heitetään. Tero Pitkämäki on tällä hetkellä aivan jäätävässä kunnossa ja nyt jos siellä nivusessa on minkäännäköistä edes pientä kutittelua, niin on varaa jättää vaikka heittoja tässä vähän väliinkin. Kyllä tohon pystyy nyt Tero lataamaan kaiken tarvittavan eikä varomista tai epäröintiä ollut ollenkaan. Että Pitkämäen kohdalta voidaan kysymysmerkit pyyhkiä pois ja matka jatkuu kohti Pekingin koitoksia. Tässä oli sitten sellainen murskajainen tähän paikkaan, että sekö se miestä hymyilyttää 87-82. Sitten tässä Lehtimäen Jyskeen miehen selkä Ari Mannio heittovuoroon. Suomen mestari 2011. Tällä kaudella 86-82 Raaseporin kovissa tuulissa. Nyt katsotaan mitä Mannio tekee. Taistelu todella Pekingin MM-lipusta. Se käynnistyy tämän heiton myötä toden teolla ja keihäs tulee. Korkeallehan se nousee, mutta tulee aivan yhtä nopeasti sitten sieltä alas. Ari mittauttaa tämän 77 ja osia kantavan heiton. Ja nyt Virkkalalle sitten annetaan tässä taistelu parivaljokossa etulyöntiasema iskeä kunnolla valtit pöytään ensimmäisellä heittokierroksella. Täällä pyörii muuten liput niin vinhasti eri puolilla lippitankoa, että välillä ne on tuolla takasuoran kohdalla tai takasuoralla olevat liput, niin välillä ne on täysin myötäisiä keihäheittosuuntaan, välillä ne on täysin vastaisia. Tuossa varmaan ratkaisee jonkun verran myöskin Rakonen, mihin heittää. Ja sitten heittovuora on Toni Sirviö. Tällä kaudella heittänyt tuon ennätyksensä 81-62. Toni ei ole silti pystynyt kampeamaan tähän aivan hurjimpien joukkoon, mutta 80 mennyt komeasti toki rikki ja tässä ensimmäisen kierroksen heitto Tonilta ja sinne alle 75 metrin jää tässä keihäsfinaalissa. Vielä yksi heittäjä ensimmäisellä kierroksella meillä jäljellä tuossa Sirviö. Tässä on heittäjien terveystilanteella tietysti uutisoitu viime päivien aikana. Myös Teemu Virkkalan suuntaan tässä on pieniä kysymyksiä ollut. Oikean jalan lähentäjä, missä kunnossa se sitten on tässä kilpailussa. Ja onko todella niin, että Virkkala ensimmäisellä pyrkii jo räväyttämään kaiken peliin, mitä vain kropasta irti mies saa. Nyt Teemu Virkkala. Ari Mannio heitti ensimmäisellä 76-80. Toholamin urheilijat, Virkkalan seura. Suomen mestari 2009. Tavoitteena päästään jälleen ylpeänä edustamaan Suomea Pekingin MM-kisoihin. Keihäs lähtee Virkkalan kädestä ja se kaartaa 79,5 metriin. Tästä kun katselee Teemun trikoon alle, niin aika vahvassa teipissä näyttää jalka olevan. Ja karsintaheitossa tapahtui vähän hämminkiä sen ja on ollut hyvin epävarmat tunnelmat nyt sitten Teemun kohdalla siitä, että miten tämä finaaliheittominen mahtaa onnistua ja juuri sen takia varmasti mies lataa tuohon ensimmäiseen heittoon aika paljon. Täytyy todeta ja toivoa, että tuo ei riitä Mannion ja Virkkalan keskinäisessä taistelussa. Muuten lähtee kisalippu aika helpolla. 79-32 oli tuo Virkkalan avaus ja miettelijänähän Manniokin varmasti tapahtumia tällä hetkellä seuraa. Se on melkomeinen taso ja tässä yksi heistä Antti Ruuskanen. Toinen heitto. Katsotaan nyt millä tavalla Ruuskanen saa keihään taivaalle tässä lähtemään. 79.05 ei lämmitä millään eikä missään määrin Ruuskasta. Näin Pialaveden Sammon mies. Keihäs lähtee nyt huomattavasti korkeammalle tämän päälle 80 ja se on reilulla tavalla. Se on 84,5 metrinen. Antti Ruuskanen hyvin taattu varma heitto. Ruuskasmainen kiskaisu toisella kierroksella päälle 84 metriä. Osoitus tässä kahdella ensimmäisellä kierroksella, että Pitkämäki Ruuskanen kaksikko on lyönnissä ja 84 metriä ylittyy näin. Nyt nämä meidän valttiassat on osoittanut tässä muille, että helpolla ei päänahkaa tuu täältä kukaan saamaan. Tämä Ruuskanen Pitkämäki kaksikko ei ole hävinnyt muille suomalaisille koko kesän aikana ja nyt tarvitsee sitten heittää reipas 84, että tässä kisassakaan kävisi niin. Tero Pitkämäki keihäspaikalla ensimmäisellä kierroksella lävähti ja
tuo 87-82. Se ihastutti täällä Porin stadionilla kaikkia. Ja edelleenkin siis Pitkämäki jatkaa, ei jätä väliin ja siitä lähtee heitto. Keihäs nousee korkealle, varsin korkealle ja putoaa sinne 76 metriin noin suunnilleen. Mutta oli kyllä sellainen kiskaisu tuo ensimmäinen, että siinä on muille pureskeltavaa. Ari Mannio, 76-80. Pitkämäki, Ruuskanen, Virkkala 3 järjestys. Virkkala heitti siis reilun 79 metrin takavan kiskaisun ja siitä Mannion vastaus. Ja Keihäs sinne 78 metriin, joten nyt odotellaan Mannion ja Virkkalan tietyllä tavalla piristymistä tähän kisaan. Syttyä pitää. Se on syttymisesti varmasti kummankaan kohdalla kyse, että kyllä tähän on sytytty ja keskitytty jo pitkä aika, että se on enemmänkin yrityksen hallintaa ja sitä riittävää rentoutta ja teknistä onnistumista, että siitä varmasti on lähinnä kysymys. 78-15. Nyt Mannion tulos. Tässä nähdään, kuinka Virkkala kokeilee tuota lähentäjää, jalan kuntoa ja tuntumaa tällä hetkellä. Toi on kyllä harmittava tilanne, jos joutuu varomaan, niin melkein se peli on kyllä silloin niin ainakin se on hankala ja joutuu riskin päälle sitten vetäsemään näitä heittoja. Ja jos nyt tässä jalka hajoaa, niin vaikka tämän kaksinkamppailun voittaisikin, niin sitä pitää hyötyä. Sepä se. Joo, missään tapauksessa ei Virkkala näytä olevan 100-prosenttisessa iskussa. Toinen heitto Teemu Virkkalalta. Sinne Keihäs lähtee 79 metriin. Nyt tässä tietysti toivoisi sellaista asiaa, että kun tämä meidän kärkikaksikko on oman kansainvälisen huipputasonsa osoittanut ja jo tässäkin kilpailussa alleviivannut, että lähtipä sitten kumpi tahansa näistä meidän haastajista, Mannio tai Virkkala, kisoihin, niin ehdottomasti pitää olla lähempänä kyllä tätä meidän kaksikkoa, jos mieli kansainvälisillä kisoissa sitten menestyä. Ei nämä seiskalla alkavat heitot riitä edes karsinnasta läpi. Vain 78-90. Antti Ruuskanen 84-13. Se tuli toisella kierroksella ja siitä niin vinhaa vauhtiin. Pielavetinen keltaisessa paidassa. Keihäs, se oli tosi matala ja Keihäs mätkähtää sinne noin 70 metriin. Antti astuu heittonsa yli. Lähtee heti alkulennosta ihan poikittain liikenteeseen, toi Keihäs ei ollenkaan asentoa. Ja vaikka siinä nyt lähtönopeutta on, niin vähän kovemman vahin. Tässä mennään 2 sentin korotukset. Jussi voisi olla aineeksi hypätä korkeammaltakin, mutta hyppyjä tulee nyt tosi paljon näissä ratkaisukorkeuksissa. Harri Haatainen, hän on siis kauden parhaansa heittänyt jo tähän kisaan. Löytyykö vielä? No tuo meni rikki tuo. Ja mies astuu heittonsa yli tuossa. Harri on kilpailussa 5. sijalla. 76-53 ja 6. on Jarmo Marttila 74-56. 2.16.3 pudotusta. Ja Keihäs paikalla. Peltomäki onnistui täällä heittämään karsinnassa kauden parhaansa 79-55. Ja nyt Samilla on sellainen tilanne, että hänellä oli tuossa 2 yliastuttua heittoa, nyt 71-91. Ei riitä 3 viimeiselle kierrokselle. Se oli paha pettymys kyllä miehelle, joka pystyi karsinnassa viskaamaan 79-52. Ensimmäisellä Pitkämäki tuo komea kaari 87-82 tarkoittaa sitä, että esimerkiksi Antti Ruuskasen pitäisi parantaa kauden parastaan reilusti yli metrillä. Nyt Pitkämäki toiseen heittoon. Keihäs irtoaa miehen kädestä ja se on päälle 80 jälleen. Se on 83 metrinen. Näin tuo ensimmäisen kierroksen 87-82 saa seuraa näistä 80 ylityksistä. Joo, metrit menee tässä siihen, että Keihäs laahaa aika voimakkaasti tuon 2.30 ekaa metriä ja se ottaa siitä kyllä
kantopintaa pois. Ja kyllä se pitkä potku vielä tulee sieltä, kun se asentoon lähtee. Aika mielenkiintoista muuten se, että Pitkämäki voitti täällä Suomen mestaruuden tasan 10 vuotta sitten, ja voittotulos oli 87-83. No niin. On taantunut. Niin, taantunut. Vuodet näkyy Pitkämäen kehityksessä kyllä. Kyllä. Se on samalla muuten kenttää ennen. 82-34 Pitkämäki 3. kierroksella. Mies ylittää riman kuitenkin. Ari Mannio 3. heittokierros, 78-15 toiselta kierrokselta. Korkea on nyt Mannion heitto, mutta niin vain se tulee jälleen liian nopeasti alas. Ei tule nyt ihan sellaisiin sfääreihin, ei ole syttynyt Mannio Virkkala kaksinkamppailu, kun tässä on etukäteen osattu odottaa. 78-65. Vieläkin siinä on 60 senttiä. Vähän vajaa on Virkkala eduksi tilanne. Tosin tulokset on vielä toistaiseksi vaisuja. Eiköhän nämä miehet nyt kuitenkin sieltä ainakin jompikumpi semmoisen remppaan 80 potkun löydy. Ja Virkkalan jalka. Tulkitsen nyt tuosta, mitä mies tuumii siitä, mutta ei se lupauksia herättänyt, kun sitä siinä ennen toista heittoaan mallailija kokeili. Toni Sirviö 7. kisassa, ja Tonilla tosiaan tällä kaudella komeasti 80 metriä ylitetty, mutta tässä kisassa sellaisille mitoille toisi hänet ihan mitalisyrjään kiinni, ja nyt parantaa mukavasti lähelle 80 metriä, ja tällä heitolla Sirviö nousee kilpailussa 3. sijalle. Menee Virkkala ja Mannionen. Niin, ohi kisapaikasta taistelevan kaksikon. Eikä siellä muuten Virkkala ole verkkaasua ottanut pois valmistautuakseen 3. heittoonsa, joten Virkkala jättää tämän heittokierroksen tyystin väliin. Säästelee jalkansa. Lataa nyt varmaan yhteen heittoon. Harri Haatainen keihäässä. Pitkämäki, Ruuskanen, Sirviö on meillä kärkikolmikko. Harri Haatainen 4. heittokierros. Keihäs väpättää ja putoaa sinne vajaaseen 70 metriin. Mies astuu heittonsa yli tähän paikkaan. Joten vähän on ollut tyhjä käyntiä nyt tovin aikaa Keihäs paikalla, mutta eiköhän se tässä, kun vielä kisa on kuumimmillaan, niin vielä jonkinlaisia käännähdyksiä nähdä. Ja nähtäisikö tältä mieheltä se 80 metrin ylitys seuraavalla heittokierroksella? Teemu Virkkala jätti 3. kierroksen väliin. Lataa akkuja Latingin ehkä yhteen tiukkaan repäisyyn. Ari Mannio 78-65 on 5. kilpailussa, ja nyt sitä 80, sitä odottavat kaikki, koko Suomi, mutta sitä ei nähdä tälläkään kierroksella. Kyllä nyt jollakin tavalla toi Arin heitto on ollut kadoksissa 4. ensimmäisellä yrityksellä. Joo, toistaiseksi on ollut heikko kisa, ja kun ajattelee, että se oli niin helppo-oloinen se Arin karsinta, lähes 82 siihen ensimmäisellä rykäsyllä, niin nyt ei taho sitten onnistu oikein mikään, ja toistaiseksi myöskin Sirviö on pesemässä tässä meille kisoihin tähtäävää kaksikkoa, ja Virkkala taitaa jättää tämänkin kierroksen väliin, että nyt on todellisia ongelmia kyllä sitten sen jalan kanssa ilman muuta, ja katsotaan sitten tuleeko vielä tässä kilpailussa heittämään. Entäs jos Sirviö yltyisi tässä heittämään 3. seuraavalla heitolla kaikilla 83, 84, niin muuttuisiko mikään valinnatilanteessa? No se on sellaista spekulaatiota, jota minä en ainakaan halua tehdä, että kyllähän se selkeästi on kuitenkin kauden aikaisemmat kilpailut tässä pohjalla, ja valmennusjohtaja Kemppainen on selkeästi ilmoittanut sen, että tästä kaksikosta tuo valinta tehdään. Sirviö 4. heittokierros. 80 oli varsin lähellä, ja siitä nuori mies lähtee vinhaan vauhtiin ja keppi ilmojen teille. Mies syöksyy sinne tartanin pintaan. 70 metrinen siinä suunnilleen tuli, ja Toni irvistelee siellä heittopaikalla. Sirviö 3. Niin, toistaiseksi tilanne on sellainen, että Sirviö ei ole edes valintakelpoinen, kun ei ole kisarajaa tehty. Ei, mutta jos tässä nyt kilpailussa sitten heittäisikin hyvin. Kyllä. Mutta että joku merkitys tietysti täytyy olla. Sirviölläkin on ollut mahdollisuus
useita kilpailuja kylvettää Mannio ja Virkkala aikaisemmin ja hän ei ole sitä kyennyt tekemään, niin silloin on päädytty näiden kahden väliseen karsintaan. Ei enää katsastukseen, vaan karsintaan. Kyllä. Ihan taistelumestaruudestakin se käy tietysti lämpöisenä. Toki Tero Pitkämäki on omilla metriluvuillaan. Hän heitti tuon 87-82 jo ensimmäisellä. Ruuskanen yhtä tiukasti hopeamitalissa kiinni. 84-13 on Antin paras toistaiseksi kantanut. Ja kyllä alle 80 jää neljännen kierroksen heitto. Yksi mukiin menevä. Sanotaan hyvä heitto Antilla, kaikki muut ovat sitten olleet enemmän tai vähemmän tämän kaltaisia. Ja Pitkämäki saa katsella kaikessa rauhassa tätä tilanteen kehittymistä. Joo, se tietysti mieltä rauhoittaa se, että Tero on käyttänyt toistaiseksi kaikki heittonsa. Se kertoo siitä, että mitään huolta tuon jalan tilanteesta ei tarvitse kantaa. Ja kunnosta tässä ei kukaan huolta kantanutkaan. Tero on sen tänä kesänä jo niin monta kertaa osoittanut oikeastaan jokaisessa käymässään kilpailussa. Antin kohdalla tilanne on sellainen, että lähdöt joka heitossa on tuolle keihälle ihan valtavat. Että kyllä se fyysinen tauti siellä takana riittää heittämään vaikka kuinka pitkälle, mutta teknistä vaihtelua on vielä aika paljon ja nyt varmaan on syytä käyttää se loppuaika siihen, että tätä heittoa saisi vähän tasaisempaa muottiin. Ei ole ollenkaan pois sanottu, että silloin kun se Antti lähtee kohdalle, etteikö tässä pysty vielä Teron kanssa käymään todella kuumaa kilpailua. Porissa Suomen mestaruus 10 vuotta sitten. Sentin pidemmällä kaarella, mitä täällä on tänään nähty. 87-82 johtoheitto ensimmäisellä kierroksella. Ja se tietyllä tavalla lamaannutti kyllä muut. Pitkämäki aivan rautaisen tasainen ja siitä heitto matala yli 80 kuitenkin tähän neljännelle kierrokselle. Pitkämäki vankasti keihäskisan ykköspaikalla. Joo, nyt oli niissä kerroksissa, missä me on totuttu Ruuskasen heitto näkemään, että oli harvinaisen matala Teron heittämäksi. Silti yli 81. 81-17 kantaa tämä Pitkämäen neljännen kierroksen kiskaisu. Teron tilanne on niin hyvä, että ajattelee esimerkiksi jotain Pekingin karsintaa, niin tuolla yhdellä yliastutulla heitolla hän ei ole siitä karsinasta päässyt läpi, mutta kaikilla muilla heitoilla tulisi todennäköisesti karsinta myöskin läpäistä, että on varmassa kunnossa. Jälleen keihäs paikalle, 5. heittokierros. Tämä soppa tiivistyy, pikkuhiljaa kaikki nesteet puristetaan keitoksesta ja se tymäkkä liemi jää sinne jäljelle, kun kilpailu kiihtyy. 5. kierros ja Harri Haatainen heittovuoroon. Harri on pystynyt esittämään jo kauden parastaan tänään. 76-53 tuli ensimmäisellä ja kokenut kehäkettu astuu heittonsa yli. Todella, vaikka Harrikin urallaan on pitkälti 85 nakutellut ja se ennätys 86-63 arvokisaedustuksiakin on takana, niin Suomen mestaruusmitali, se puuttuu täältä heittäjältä ja en tiedä onko sitten niin, että Harri jatkaa uransa siihen saakka, kunnes se mitali sieltä ensimmäisen kerran tulee. Järkyttävää puhuria pisti vastaan. No siitä muuten saatiin vahvistus noista tuulista. Harri Haatainen totesi siinä, että järkyttävää puhuria pisti vastaan, eli kyllä tuo pyörivä tuuli aiheuttaa oma riesansa heittäjille heittopaikalla. Ari Mannio, 5. kierros, 80 rikkomatta vielä ja siitä Mannio. Heitto lähtee, mies pysyy viiva takana ja ei vain lennä sinne kuin 77, jos sitäkään. Punaista lippua nostellaan, eli Mannio astuu heittonsa yli. Ja Lehtimäen Jyskeen mies on 5. kilpailussa. Aitakaa tilanne on se, että Teemu Virkkala on tällä hetkellä kiinni MM-kisa edustuspaikassa tuloksella 79-32 tässä kaksin kamppailussa, kun Virkkala jättää tämän 5. kierroksen väliin. Odotuksiin nähden siihen, mikä lataus tähän on viikkojen ajan jo laitettu, niin totta kai tämä on ollut vaisu Pitkämäen takana ja Ruuskasella tietysti se 84 siinä, mutta kaksinkamppailu Virkkala Mannio ei ole noussut niihin sfääreihin kuin olisi toivottu ja odotettiin. Ei missään nimessä ole noussut niihin sfääreihin. Ja tietysti tuolla on varmasti todella hankalat olosuhteet. Siellä pitää olla teknisesti hyvä heittäjä, jotta siellä saa tulosta aikaan, mutta
ei olosuhteiden taakse voi kokonaan mennä, kun pari miestä polkee kuitenkin tonne ihan kansainvälisille lukemille. Toni Sirviö 79-73. Toni on kiinni tällä hetkellä pronssimitalissa. Hätyytteli jo 80 viivaa kolmannella heittokierroksella ja ihan hyvän näköinen kaari. Korkea se ainakin on. Niin korkea, että vielä tuo vastainen puhuri näyttää siitä vähän mittaa ottavan pois. Mies ei paranna. Edelleen kolmantena kilpailussa. Vähän epätasainen, kuten nähdään, on tuo Tonin sarja tänään ollut 79-73 pohjalla ja siihen väliin sitten 72-44 ja muita heittoja. Se voi olla, että nämä miehet olisi kovin mielellään täällä korkeushyppypäädyssä täältä toisesta suunnasta heittämässä. Antti Ruuskanen, 5. kierros ja siitä lähtee jälleen matala heitto ja heitto kantaa 85 metriin aika lailla. Se oli sitä tuttua Antin heittämistä, matala heitto ja lähes laakana 85, kova temppu. Joo, siellä on nyt se vastatuulipuhuri, sitä toi Pitkämäen Terokin äsken tavoitteli, kun 81 heitti, niin tämmöistä matalaa, vahvaa asentoa lähtevää heittoa. Se on todennäköisesti nyt just se, mitä tonne pitää osata heittää. Ja Antti sen kyllä, jos joku, niin taitaa. Nyt lähti Keihäskin hyvää asentoa ja 2 miestä nyt sitten 85 paremmalla puolella. Ja muuten aika erikoista siinä, kun hän vaihtaa kuulumisia. Ruuskanen juttelee Hataisen kanssa, niin sanoo, että oli hyvä rako. Okay. Ja se löytyi siellä on todella pyörivät tuulet ja varmaan miehet se tuolta itse aistii parhaiten, milloin sinne kannattaa liipasta. Paikka ja silloinhan olisi ollut ratkaisuja tehtäisiin lähempänä. Ari Mannio viimeisellä kierroksella siitä lähtee. Vihainen heitto, mies pysyy viivan takana. Keihäs väpättää 78 metriin. No nyt ollaan sitten mielenkiintoisen tilanteen edessä, kun tämän kaksintaistelun voittaa Teemu Virkkala, jonka ei käytännössä tarvitse käydä enää heittämässä. Nyt alkaa sitten todennäköisesti spekulaatio Teemu Virkkalan terveydentilasta ja siitä, että onko mies sellaisessa kunnossa, että voidaan kisavalinta tehdä. Ja ilman muuta tässä nyt niin kuin täytyy ottaa mukaan sellaisia ihmisiä, jotka pystyy tätä tilannetta arvioimaan, lähinnä Suomen Urheiluliiton lääkärihenkilöstö. Onko kysymys Virkkalan kohdalla krampista vai jostakin pahemmasta? Aika kova juttu on kyllä. Eipä saatu tätä keihässoppaa valmiiksi sitten tämänkään päivän osalta. Ja tässähän se osoitus siitä saadaan. 4 viivaa perän jälkeen Virkkala ei enää heitä. No, sehän olisi tyhmyyttä nyt lähteä heittämään, kun ei heitä enää mitään merkitystä. Totta kai. Tai tietenkin Kalevan kisamitali olisi, mutta että luulen, tai tiedän, että näiden kavereiden mielessä se arvokilpailupaikka on huomattavasti tärkeämpi. Arja varmasti harmittaa 3. kerta nyt peräkkäin, kun hän jää meidän arvokisajoukkoista ulos, että edellinen vuosi on ollut se 2012, kun Arjo on joukkueeseen selvinnyt ja ruoskii siinä itse, että ei pää kestä. Hankalissa olosuhteissa heitettiin, se on sanomattakin selvää, mutta on tuossa nyt muutama kaveri kyennyt nämäkin olosuhteet kesyttämään. Aikamoinen tilanne kyllä. On se sääli. Toi Teemu Virkkalan jalan tilanne, se, että tuosta kamppailusta ei sitten kehkeytynyt sellaista sfääreihin nousevaa jännitysnäytelmää, mitä odotettiin. Toni Sirviö kilpailussa 3. ottaa tänään SM-pronssia. Ja nyt Toni paiskaappa päälle 80, se olisi komea kruunajainen myös tähän kilpailun päätteeksi. Pohjalla on 79-73 ja viimeinen heitto lähtee Sirviön kädestä näin. Ja se epäonnistuu pahanlaisesti. Joka tapauksessa tällä kaudella 81-62 heittänyt Sirviö ottaa SM-pronssia. Tulos tänään 79-73. Mutta kyllä tästä tämänkertaisesta Kalevan kisojen keihäskilpailusta vielä kun on muutama heitto kisaa jäljellä, niin ykköshuomio ilman muuta on se, että tässä 2 kaveria heittää kovia kansainvälisen luokan tuloksia ja meillä on lähettää 2 miestä kisoihin, jotka taistelee ilman muuta siellä mitalista. Näissä vaikeissa olosuhteissa kaverit on pystynyt todella kovaa tuloksentekoa. Tero lähes 88 ja Anttikin toistaiseksi nyt ainakin tuo 85. Se on se asia, mikä tästä kilpailusta pitää ensimmäisenä laittaa merkille. Niin, vieläkö pystyy uhkaamaan Pitkämäkeä kärkipaikalla?
Antti Ruuskanen, viimeinen heitto Ruuskasella tähän paikkaan. Pystyykö kampeamaan? Sieltä lähtee heitto. Vihainen heitto matala ja pitkälle löytää pitkälle ja pakottaa Tero Pitkämäen viivalle. Se oli hieno heitto. 88 menee rikki. Se menee upealla tavalla. Ruuskanen kuudennella. Se menee se varmaan. Oi! Onko Pielaveden ennätys? On! Siinä tuuletusta. Kyllä! Mahtava! Onhan se. Ruuskanen sytyttää liekkeihin tämän kisan. 88-98. Ja siinä lähtee terveiset varmasti jo meiltä myös täältä kaikilta Juha Laukkaselle, joka nyt sitten menettää viimeinkin sen Pielaveden ennätyksen. Siinä meni. Jaha! Ja juuri tulee tieto, että Tero Pitkämäki ei heitä viimeisellä kierroksella, joten Antti Ruuskanen tekee temput viimeisellä kierroksella ja voittaa mestaruuden tällä aivan mielettömällä 88-98 kantaneella heitolla. No nyt sanoit niitä tärkeitä aspekteja äsken, niin vielä enemmän tämä sanoma vahvistuu. On meillä kova kaksikko kisoihin laittaa. Kyllä se on hurja tasoinen, on keihäskilpailu. Ei voi muuta sanoa, että näihin ei lainkaan helppoihin keleihin 2 melkein 90 heittänyt. Ja kyllä Ruuskanen osoittaa kilpailijaominaisuuksiaan tässä vetämällä viimeisellä vielä tällaisen tällin. Jorma Kemppainen, melkoinen keihäskisa nähtiin Antti Ruuskasesta ja Tero Pitkämäestä voitaisiin puhua vaikka kuinka paljon, mutta nyt tietysti kiinnostaa Teemu Virkkalan ja Ari Mannion tilanne. Onko niin, että Teemu Virkkala nyt lähtee Pekingin MM-kisoihin? Sitä on vielä vaikea sanoa, että lähteekö. Nyt pitää selvittää se, että niin Teemu Virkkala ei heittänyt 4 viimeistä heittoa, mutta valintajärjestelmän mukaan periaatteessa Teemu Virkkala on ilman muuta se ensimmäinen, jota koneeseen ollaan ottamassa. Eli kenestä se on nyt kiinni? Teemu Virkkalan omasta tahdosta, lääkärin lausunnosta vai sinun päätöksestä? Minun mielestä Teemu Virkkala on ilman muuta lähdössä mukaan, mutta kiinnostaa myös tuo, että niin minkä takia hän ei heittänyt 4 viimeistä heittoa. Että niin toivottavasti ei mitään vakavaa ole. Ja kuinka paljon, Jorma, sinä tiedät tällä hetkellä tilanteesta? Käsittääkseni Virkkalan nivunen lähentäjä oli vahvasti teipattu. Tiedätkö asiasta sen enempää? No sen verran tiedän, mutta pitää ilman muuta nyt selvittää, että mikä Teemulla on tässä loppuvaiheessa ollut. Mutta pystyy 2 kertaa heittämään ja oli parempi kuin Ari Mannio tänään. Hyvä, tästä kuullaan sitten Teemu Virkkalan itsensä mietteet. Kiitoksia. Virkkala, sanottiin, että tämä kilpailu ratkaisee Pekingin lähtevän, ja kisapaikka kuuluu sinulle, mutta kysymys kuuluu, missä kunnossa nivunen on? No se on lievässä kramppitilassa, että tästä pitäisi päästä pikaisesti, niin pikkasen ravistelee ja hirmaa sitä auki. Uskotko, että aika riittää siihen, että nouset takaisin sille tasolle, mitä MM-kisapaikka edellyttää? No joo, se tuli eilisen karsintaheiton jälkeen, alkoi pikkuhiljaa kinnaa ja sitten se oli yöaikana jo mennyt vähän paremmaksi, niin uskalsin tulla tänne heittämään. Että mä uskon, että tuommoinen aika niin riittää ihan helposti sitten, että valmistautua. No osaatko tässä vaiheessa sanoa, miten Kuortaneen kisan kanssa käy? No mahdollisesti, että heitän sielläkin jo. Että katsotaan, jos se noin nopeaa menee paremmaksi jo, että se on vaan lievä kramppi, niin sen takia en viittinyt tänään heittää sen, mitä tarvitaan. Että. Heitot jäivät nyt alle 80 metrin. Uskotko, että sieltä pystytään nyt punnaamaan selkeästi sille tasolle, mitä vaaditaan, että finaalipaikkaan ja sitten ihan mitaleihin? Kyllä, oli tosi hyvällä mallilla ennen kuin tänne tultiin. Että oli kyllä hyvä itseluottamus, mutta tämä pikkusen nakersi sitä, että kyllä mä kovassa kunnossa on, mutta tuommoisen vaivan jälkeen ei sitä oikein pysty niin kuin vaivan kanssa heittämään pitkälle. Että pitää olla kivuttomat ja sellaiset paikat, että tuntuu hyvältä. Ja nyt hierontaa. Kiitos paljon. Niin, otetaan kiinni tuosta, mitä Teemu sanoi. Allekirjoitan sen 100%. Ei keihäheitto ole niin raju laji, että jos joutuu pelon kanssa ja vaivan kanssa taistelemaan, niin siitä häviää tehot sen sileän tien. Ja tosiaankin nyt se kynnys tai iso asia on se, että onko kysymys pelkästä krampista vai jostakin pahemmasta. Jos on kysymys pelkästä krampista, niin siitä päästään kyllä nopeastikin ohi. Ja se on sanomatta selvää, että jos on eilen alkanut jalka karsinassa kinnaamaan, niin päivässä tommonen kramppi
laukee, että suuren riskin joutui Teemu Virkkala ottamaan tullessaan tähän kilpailuun, mutta se oli pakko paikka tietysti ottaa. Ja nyt tämä tuleva aika riittää kyllä krampin käsittelyä aivan loistavasti, siinä se ei ole ongelma, mutta jos sieltä sitten löytyy jotakin pahempaa, esimerkiksi pieni repeämä, niin silloin tässä loppuaika kyllä kesken. Tässä vielä tämä komea kunniataulukko kärjen osalta. Ruuskanen, Pitkämäki, mahtiheitot ja viimeisellä Ruuskanen lähes 89 metriä. Tero Pitkämäki Lappeenrannassa 2007 viimeksi voitti paremmalla tuloksella, silloin 89-43 oli tuo voittotulos, joten... Ja se oli vuosi, jolloin Tero voitti myöskin maailmanmestaruuden, että ovat kyllä nämä kaksi aivan iskulyönnissä ajatellen Pekingin kisoja.